Hei kaikille ja tervetuloa seuraamaan teologian oppitunnin kappaleen 5 kertausta. Kappaleen 5 pääaiheethan olivat kasvin tai erityisesti puun osat, jotka ovat lehdet, runko ja juuret. Lisäksi kappaleessa käsiteltiin näiden pääosien eli lehden, rungon ja juurien päätehtäviä, jotka ovat lehtien päätehtävä on tuottaa kasville ravintoa lehdissä olevien viherhiukkasten avulla. Tätä ravinnon tuottamista kutsutaan nimellä yhteyttäminen. Yhteyttämisessä lehtiin tulee rungonkin maasta imemään vettä ja auringon valoa ja ilmasta hiilidioksidinimistä kaasua. Lehdissä ovat viherhiukkaset, ovat pienen pieniä vihreitä hiukkasia, joita ihmissilmä edes erota, muodostavat tuosta vedestä, auringon valosta ja hiilidioksidista sokeria. Ja sokeria kasvi sitten käyttää ravintona. Ja myös ihmiset, jotka syövät esimerkiksi kasveja, voivat käyttää sitä sokeria ravintona. Lisäksi yhteyttämissä vapautuu happea, jota me ihmiset ja eläimetkin hengitämme. Seuraavaksi puun runko. Puun rungon päätehtävä on pitää puu pystyssä. Ilman runkoa, niin kuin mekin ihmiset ilman selkärankaa, olisimme vain pelkkiä lötköjä, tyhjiä kuoria, jotka nopeasti romahtaisimme maahan. Rungon tehtävä on pitää puu pystyssä. Mutta rungolla on myös toinen tärkeä tehtävä. Vesi ja ravinteet kulkevat puun rungossa. Eli ilman runkoa eivät lehdet saisi vettä, ja ilman vettä ei puu voisi yhteyttää, eli tuottaa sokeria ja happea meille ihmisille hengitettäväksi. Eli runkoa pitkin vesi ja ravinteet kulkevat maasta puun muihin osiin. No, puulla on vielä kolmas pääosa, ja se on juuri. Juurien tehtävänä on kiinnittää puu vakaasti maahan. Ilman juuriakin puu kaatuisi helposti pienestäkin tuulen vileistä. Mutta juurilla on myös toinen tehtävä. Juuret levittäytyvät pitkälle maan sisään ja imevät maasta vettä ja ravinteita, joita sitten runko kuljettaa ylöspäin lehtiin, ja joita lehti sitten käyttää yhteyttämisessä. Ja tässä oikeastaan olikin tämän biologian tunnin 5. kappaleen pääasiat. Annan teidän vielä hetken aikaa niitä tässä taululta tarkastella. Ja näillä tiedolla teidän pitäisi pystyä ratkaisemaan myös läksynä oleva työkirjan tehtävä. Kiitoksia mielenkiinnosta.